Mitä Osku puuhasi viikonloppuna? Lauantaina oli mun tädin 60-set. Okei, oliko isot kekkerit? No ei, sellaiset ihan niin kuin lähisuvun kesken. Joo. Kahvittelu. Joo, oliko voileipäkakku? Oli. Oliko? Lohiversio ja kinkku. Ai saakeli, vielä kaksi klassikkoa siinä. Aina hyvä. Mä arvostan, mutta en ymmärrä. Aina hyvä. Sitten oli Voileipäkakku on itselle vaikea. On vaikea. Joo. Ai et tykkää? En mä oikein. Ai jaa. Se on vähän jotenkin liian, se on too much. Ai jaa. Se on silleen, siis nimenomaisesti, se on ainoa, miten sitä voi kuvata sitä. Se on liikaa. Se on jotenkin silleen, että jos siinä olisi, että joku tuonne peruskaupan kolmioleipä, missä on vähän majoneesia välissä. Joo. Se vielä menee. On silleen, että okei, tämmönen hauska snäkki ehkä joskus silloin tällä. Mutta sitten kun joku on se aikoo, että meillä on voileipäkakku, okei, mitä siinä on? Siinä on leipää. Okei, mitä muuta? Siinä on tosi paljon lisää leipää. Okei, mitä siellä välissä on? Majoneesia. No, onko se jotain muuta? No siinä on tosi paljon lisää majoneesia. Onko mitään muuta kuin leipää ja majoneesia? On siellä vähän. Mitä siellä on? Katkarapuja. Ai sakeli. Itse sillä tavalla, että okei, no onko mitään muuta? No sitten siinä päällä on. Mitä siinä päällä on? Majoneesia. No, siis onko siinä päällä vaan leipää ja majoneesia? On. Tai on siinä vähän muutakin. No mitä? Sillä on se pieniä kurkusiivuja näin. Ja sit se on valmis. Ai, että se on niinku too much. Ai, se on too much. Mä rakastan. Mutta joo, niin, oli voileipäkakku. Joo, voileipäkakku ja sitten oli oreokakkua. Oreokakkua oikein? Joo. Joo. Oliko itse tehty jo kaikki? Joo, serkku oli tehnyt nää makeet kakut. Eli joo. Oreokakun ja sitten oli tänään juusto sitruun. Mitä helvettiä? Juusto. Kuinka monta kakkua siellä oli? 4 kakkua. Kovaa. Siellä tykätään kakuista. Joo. Joo. Ei siinä, se oli tollainen niin kuin kahvittelu, että ei ollut mitään isompia bileitä. Mutta huomasin kyllä siinä istuskellessa, niin mitä nyt ne 3-4 tuntia. Kaljaa siinä, jo. Niin huomasin, että aika humalaan siinä tulee. Että. Joo. Mutta niin kuin, että kun esimerkiksi isäni on pari kertaa, kun hänen kanssaan on jutellut puhelimessa, hän on katsonut meidän ohjelmaa, niin hän on ollut mulle joskus, kun mä oon näistä kakkajuttuja ollut, niin hän on ollut silleen, no onko ne kakkajutut nyt niitä, kannattaako niitä kaikkea nyt kertoa siellä sitten. Ja sitten mä oon ollut silleen, jännä, että ja me ollaan kysytty sitten ihan samaa sulta niin töissä palaverissa. Niin, kyllä. Ja sitä sä et pidä yhtään omituisena, mutta nyt sitten kun tulee tältä taholta. Okay, mutta siis hän on kysynyt tätä niin kuin pari kertaa joskus puhelimessa. Mitä sä oot vastannut siihen? No mä oon ollut silleen, että no että ne nyt on ihan hauskoja. Joo, että ne on ihan hauskoja, ne on menestyneitä vitsejä juttuja ollut. Että sit mä nyt oon brändäytynyt tällaiseksi. Brändäytynyt? Kakkastori ihmiseksi. Kuulostaa niin sellaiselta, kun sä jäät kiinni jostain röökin vetämisestä tai juomisesta, niin sit se on silleen niinku, mut Ville pakotti. Ville röökejä oli ne, kaikki ne. Tää on ihan samanlainen sillä, että no pojat on pyytänyt, että noista tulee ihan hauskojakin juttuja niistä. Joistain. Mahtavaa. Pistot tullut sille, vähän ne brändäytynyt vähän sille kaksastorkirtoja. Joo, se nyt on vaan mennyt silleen. No miten sitten? Mutta sitten niinku tuolla mä huomasin sen, että mistä nämä kaikki jutut niinku edes tulee, tai että miksi niinku kakkahuumori ylipäätään on naurattanut mua jo niinku pienestä tuorena pitäen. Koska siis kaikki, ketkä sielläkin oli, niin jokainen keskustelu aina meni jotenkin. Me aloitettiin keskustelu jostain niin kuin Yhdysvaltain presidentinvaaleista. Sitten me puhuttiin yhtäkkiä siitä, että miksi Jurmossa on semmoinen joku kauhea kakkaongelma tällä hetkellä siellä saaressa, mikä niin kuin on siis tuolla, mä en tiedä, ootteko te lukenut sen uutisen. Mä näin joku otsikon tai sen sähän. Saari hukkuu paskaan. Joo. Ja moni on toivonut sitä myös. Niin sitten mä vaan niinku mietin, kun mä ajelin sieltä pois, että kyllä tässä niinku, että jostainhan se niinku on lähtöisin, että Meinaatko sä, että tämmönen niinku kakkastori kertominen menee teillä verissä? No taitaa se vähän mennä. Vai suolessa. Näköjään. Niin, niin kuin mä niin. Sulla, niin kuin, musta se on niin kuin mahtavaa, että ajatellaan niin kuin aikamme suurmiehiä, Runebergia ja kumppaneita, jotka ovat ehkä kierrelleet Suomen maita. Keräilin erilaisia kansanperinnestoreja ja koonnut niitä yhteen, tehnyt siitä upeata suomalaista kirjallisuutta ja
kaikkea muuta. Niin. Ja sitten voi sanoa, että meillä on tällainen tarinankerrontaperinne, kulkee suvussa, tai että me olemme kaikki, me olemme kirjan tai runon kirjoittajia. Niin musta se on hienoa, että teidän perheestä on niin kuin jo suvusta selkeästi kuoriutunut tällainen, että olet tässä niin kuin paskastoria kertoja ja sukupolvi. Mä jotenkin näen niin kuin sielun silmin, kun te istutte joku pöydän ympärillä ja kaikilla on siinä jollakin vähän mitä dominokakkua ja jollakin vähän sitten voileipäkakkua ja kaikki kilistelee vähän kahvikuppeja. Sitten lähtee. Joo. Täti kertoo eka ensimmäisen paskastorin. Sitten joo. Osku isi laittaa pikkusen paremmaksi ja kertoo joo. vähän vielä likaisemman tarinan. Joo. Se oli siis hauska tämä juttu siinä, kun isäni ja hänen vaimonsa oli ollut kesällä käymässä siellä Jurmossa. Ja siinä kun oli ollut se uutinen, niin siinä uutisen niin kuin tyli pääkuvana oli ollut niin kuin, kun se on aika pieni saari. Joo. Niin tyli kuva just siitä mökistä, missä ne on niin kuin ollut. Ja sitten siinä on isolla otsikko silleen, että Jurmo hukkuu paskaan. Joo, niin kuin mä sanoin, se on myöskin, niin kuin, se on niin kuin, kun Barcelonalla on Tourist Go Home, niin meillä Suomella on Jurmo hukkuu paskaan. Sitä on vaan joka paikassa silleen. Jengi käyttää kuvia niitä tekstien kanssa ja ynnä muuta. Mutta joo, täytyy sanoa, että mä myös ymmärrän isäni tämän pointin, kun jos hän on pari kertaa mulle puhelimessa sanonut siitä, että onko nyt niin kuin, onko se kakka nyt sitten. Osko ei uskaltanut sanoa tätä ääneen, mutta hän on linkannut yhden uutisen tänne. Ai jaa, minkä? No, tässä on niin monta, mä selasin tämän nopeasti läpi tämän uutisen, tässä on niin monta eri kulmaa. Mutta suuseksi Stubin virka-asunnon vieressä tallentui kameraan. Okei. Joo. Ja nyt mä oon ymmärtänyt, että ei puhuta mistään niinku suuseksi herttuasta. Ei. Vaan ihan siis ei. Chubasta. Tää oli ihan siis, tässä on niinku, tiedätkö, otettu chubaa ihan reilusti tuollaisella nurtsilla tuossa suuseksi. Suuseksille ehkä sopimattomassa paikassa Stubin virka-asunnon vieressä. Mä ihmettelin tätä, mä oon ymmärtänyt, että Stubia kyllä sanotaan Iron Maniksi, mutta en mä tiedä, että tällä tavalla hän myös sitten puolisonsa kanssa ilakoi. No hei, jos on hänen tontti, niin se on hänen tontti. Mitä siinä sitten? Siis mitä? Siis mäkin katsoin nyt tämän videon, siis what? No tässä. Siis tää oikeasti lämmin syksy. Tää tekee tepposensa ihmiselle. Mun mielestä tässä on ihan parasta, että okei, joo. Alexander Stubb ei tietenkään itse ole siellä ollut vastaanottavana osapuolena, vaikka tästä otsikosta ehkä voisi saada semmoisen käsityksen. Mutta tässä on ollut siis joku pariskunta, joka on harrastanut suuseksiä siis Stubbin virka-asunnon lähellä tuossa nurmikkoalueella. Mikä tässä oudointa on se, että tässä on mukana lukijan video. Joo. Ja tässä lukijavideon saatteena lukee, että lukija joutui todistamaan pariskunnan iloittelua aamutuimaan Munkkiniemessä. Sitten kun tätä menee vähän eteenpäin, niin ensimmäinen kommentti täältä lukijalta, joka tän on nähnyt, niin hän sanoo, että ajoin ohi ja katsoin, että voiko olla. Ja kyllä se oli, lukija kertoo. Kun tätä videoa katsoo, niin tämä näyttää niinku siltä, että hän on pitänyt ajaa siitä ensin ohi. Olla silleen, että what? Oikein? Kyllä, ja kääntyä takaisin, ottaa puhelin ja kuvata toi auton ikkunasta uudelleen. Ja mä nyt palaan tähän saatetekstiin, missä lukija joutui todistamaan pariskunnan ilo. Siis tässä nyt näyttää siltä, että pariskunta on iloitellut ja sä oot mennyt kuvaamaan siihen. Ja sit sillä tavalla, että joo, mä soitin sit poliisit. Joo. Ja niin eikö siinä ollut sitten, että poliisihan kävi antamassa suullisen huomautuksen? Täällä ei. Joutui. Helsingin poliisista kerrotaan, että saimme ilmoituksen, että kaksi henkilöä on harrastanut oraaliseksiä ja puistossa. Ja paikalle päästyä poliisi antoi suullisen huomautuksen pariskunnan puistossa. Joo, tässä on ollut silleen, että ilmoitus poliisille on tullut aika lailla 17.58, mutta lukija kertoo huomanneensa tämän 17.50. Ja parkkeeranneensa auton tien viereen.
jonka jälkeen poliisille on tullut kaksi ilmoitusta, että täällä on joku pariskunta, joka ottaa toisilta tsubaa, ja sitten täällä on joku äijä, joka runkkaa autossa. Et nyt on tosi erikoinen tilanne. Ja ei, kumpikaan näistä ei ole Alexander Stubb. Ei, vaikka tässä. Tämä tapahtuu Stubbin kämpä edessä. Gerts Kytten puistossa. Mikään ei tee parempaa gutaa kuin se, että syksyisessä lämpimässä illassa Gerts Kytten puistossa joku ottaa tsubaa. Kelakko voisi vaan pötkötellä Gerts Kytten puistossa ja joku ottaa tsubaa samaan aikaan keskellä tietä. Vain niin. Joo, mielenkiintoista. No, niin kuin sanoin, lämpimät kelit näin syyskuussa, ne tekee tepposensa. Mutta sen mä voin sanoa, että tämä niin sanottu silminnäkijä, niin hän on kyllä silmäillyt tätä tilannetta. Tämä on kuvattu niin silleen, että ei ole voinut olla se, että hän on päässyt siihen kohdalle. Ja sitten yhtäkkiä on nanosekunnissa saanut puhelimen käteen kuvannut siitä, että hei, mikä meininki. Vaan tämä näyttää siis just siltä, että sä oot mennyt ensin ohi ja olisit, että hei. Nyt on Chuba-videon paikka. Ja sitten se on kuvannut sen, todennäköisesti vetänyt parkkiin, ottanut näpit, sen jälkeen ollut sillä, että hei, tästähän voi saada jonkun jutun, lähettänyt Iltalehdelle, sit soittanut poliisit. Että nyt riittää. Mitä tuosta, tuleeko tuosta joku siveyssakko? Joo, ilmeisesti siinä oli. Siveyssakkonen. Sukupuolisiveellisyyteen liittyvä tehtävä. En tiedä, onko siellä sitten sakkoa annettu vai onko vaan. Niin, mä aina mietin, miten poliisi noista huomauttaa sitten. Sanoo vaan, että hei, tuolta tuli viestiä, että ulkona harrastettu seksi yksi lämpimien ilmojen lieveilmiöistä, mutta se voi muuttua laittomaksi, jos sitä joutuu todistamaan ulkopuolinen henkilö, joka ei halunnut sitä nähdä. Rikosnimike on silloin sukupuolisiveellisyyden julkinen loukkaaminen. Minä en halua nähdä tätä. Minulla on tää puhelinessa kädessä ja kuvaan teitä Zoomin kanssa tässä näin. Ja laitan tämälle, laitan lehteen tämän, mutta en halua nähdä tätä. Mutta eikö tämä uutinen kerro ilmeisesti, että tuliko siitä sitten joku syyte tai sakko tai niin, jotain muuta vastaavaa, kun tässä lukee tosiaan näin. Ulkona harrastettu seksi on yksi lämpimä dadadadada. Se voi muuttua laittomaksi, jos sitä joutuu todistamaan ulkopuolinen henkilö, joka ei halunnut nähdä sitä. Ja koska tästä ei ole ilmeisesti mitään syytettä tullut, niin sehän tarkoittaa sitä, että se ulkopuolinen henkilö on halunnut nähdä sen. Niin, aivan, joo. Että se on niinku lähettänyt sinne poliisille, että poliisi on ollut sillä niinku, että mä oon tosi pahoilla, että se joudut näkee tämmöistä. Ei, kyllä mä tallensin tän ja laitoin jakoon ja Pornhubiin. Ei tarvi siis, mitään. Ei tarvi, siis mä halusin. Ajattelin vaan muita, että jos joku muu ei halua nähdä, minä halusin. Mä kävin antaa tippiäkin tuossa välissä vähän vielä kyselemässä, että pystytkö vaihtamaan rooleja, jos minä maksan tässä näin. Kyllä. Joo, mutta joo, niin kuin sanottua, niin lämpimien ilmojen lieveilmiö, mutta myöskin sit samaan aikaan. Tässähän annetaan juuri se ymmärtää, että toi pykälä on tulkittavissa niin, että se makuuhuone ei ole ainut paikka voida harrastaa seksiä, vaan se, että jos sä meet johonkin mettikköön, niin kai se on määritelty jotenkin, että niin kuin joku tietty metri tai askelmäärä, kuinka syvällä sä oot siellä mettikössä. Ja jos siellä nyt joku sienestäjä tulee vastaan, Niin sit voi niinku olla enemmänkin se sienestäjälle se, että mitä sä Pervo täällä teet. Niin. Että sä oot siinä niinku, ootte dogistailissa siinä jollain mättäällä. Niin sit voi sanoa, että kato nyt ympärillesi. Kyllä me tultiin niinku, eikö tää nyt ole tarpeeksi syvällä? Niin, että tää ei ole julkinen paikka. Niin, tai se, että kun tässä pointtina on se, että et joutuu todistamaan, joka ei halunnut sitä nähdä. Niin, silloin se voi muuttua rikokseksi. Niin, että sillä tavalla, että me ollaan nyt menty aika syvälle metsään, jotta ei kenenkään tarvitsi nähdä tätä. Se, että sä nyt oot täällä, niin saa vaikuttaa tänne sillä, että sinä olet etsinyt meidät, eikä sillä, että me ollaan tultu sun, tiedätkö? Niin. Että sehän tässä on myös on mielenkiintoista. Kyllä. Rikoslain mukaan sukupuolisiveellisyyden julkisesta loukkaamista voidaan tuomita sakkoita vankeuteen enintään 6 kuukaudeksi. Mm. Okei. Okay. Niin. Toivottavasti sanoa, että eikö toi tavallaan ole salakuvaamista? Tuliko siitä sakot? No en tiedä kyllä yhtään. No mun on kyllä sanottava, että itse en halua nyt tietysti tällä lukijalle antaa mitään enempää niin kuin kakkaa tässä, mutta mulle ei kyllä ehkä tulisi mieleen kuvata tollasta ja laittaa se sitten vielä niin kuin lehteen. Niin, ehkä enemmänkin soittaa vaan suoraan poliisille. Ehkä sitten soittaa suoraan poliisille ja sanoa, että täällä on tämmöinen tilanne, että tästä saattaa jotain lapsia vaikka ajaa ohi tai jotain muuta, niin ei ole kauhean kiva homma, että viittittekö tulla Joo. huomauttamaan, että itse en viitti tuohon mennä.
poliisi on varmaan, että jes hyvä. Niin kyllä se vähän niin kuin tuo tähän pientä kierrepalloa se, että täältä nyt seisoo Iltalehden sivuilla videon kerran. Ja sä oot silleen niin kuin, että kun mä jouduin tommoseen todistamaan. Ja mun täytyy vielä editoida se video. Ne leikata. Ja sitten mä laitoin sen vielä siellä Iltalehteen. Kaikki tämä mä joudun tekemään, vaikka mä en halunnut. Mä oon aina monesti miettinyt sitä, että sitten just, että on niitä tilanteita, missä joku on tiedätkö, sienessä tai jossain muussa. Ja sit tulee eläin vastaan. Niin. Ja sit on esimerkiksi näitäkin, kun on, että on ollut joku karhu vaikka. Mm. Ja sit se karhu on ollut sillä niin kuin, että hmm? Ja sit kuitenkaan niissä kaikissa tapauksissa se karhu ei ole sit halunnut lähteä sitä ihmistä kohti. Niin, että se on lähtenyt tyylin karkuun. Niin, joskus on ollut jopa niitä, että ihminen on tehnyt tämän klassikon, että on ne sitten nyt kuollut tää. Se karhu on käynyt siinä vähän haistelee ja taputtelee ja sit lähtenyt menee. Yh saakeli, olisi kauhean tilanne. No älä muuta sano. Älä muuta sano. Mullakin olisi niin kaikista vaikeinta, kun mä kutian niin helposti, niin sitten mä sanoin, että hihi, herra karhu, älä kutita. Ja sitten se on sillä, hyvitetään elää. Ja sitten se syö mun pään sen jälkeen. Mutta pointtina on niin kuin se, että mä halusin vaan tietää, miten se eläimen päässä liikkuu, kun se näkee just jonkun tyypin, joka on perse pystyssä ämpäri kädessä siellä. Siellä. Ja se on sillä, että varmaan, että älä vie mun hilloja. Niin kuin mä just mietin, kun tunnistaako joku karhu tavallaan kuin muut eläimet. Pakkohan ne riistaksi ne on esimerkiksi jollain tavalla tunnistaa, tai joku kettu, tai susi. Niin, kyllähän varma, ne niin tunnistaa kyllä sen toisen mitä eläimen. Mitä minä syön vaikka. Lähdetään sen, mitä mä syön. Sitten ne niin näkee ihmisen osa, että tota mä en niin kuin syö, mutta ei niin kuin, what the fuck is that? Mikä toi on? Mikä toi on? Että kyllä siinä on pakko olla sellainen pieni mietintä. Täällä joku laittoi tämmöisen viestin, että muistan aina Intissä, kun viestimiehenä kelasin kaapelia metsästä ja yhtäkkiä pusikosta nousee hirvi, joka alkaa vetää mun rinnuksilla olevasta kelasta johtoa mukanaan samalla, kun se juoksee karkuun. Tätä ei usko kassulla kyllä kukaan. Joo, no ei varmasti. Tuut puoli tuntia myöhässä johonkin. Tässä joku sanoi, että mun mummon veli oli ollut mustikassa ja karhu tullut vastaan. Mummon veli vaan tuumasi, että no mitäpä nalle. Ja karhu läks menee. Ajatteli varmaan, että vittu näitä ihmisiä kun kyselee. Tää on vähän kyllä kuulostaa samalla. Kuulostaa vähän kyllä. Tää on kyllä vähän kyllä tota urbaanilta. Mä voin sanoa, että kukaan ei, että mummon veljeltä mitään pois viemättä, mutta joku joka näkee karhun, niin ei sano, että mitäpä nalle. Mä voin sanoa, että siinä sanoo isä meidän rukouksen ja hetkeksi ateistikin kääntyy uskoon ja on silleen, että toivottavasti heihän ei ole karhu tulossa tähän suuntaan. Sitten kun mä ajattelin, karhu on myös sellainen outo puoli, että musta se ei näytä kiipeävältä eläimeltä, niin miksi sen pitää pystyä kiipeämään? Mä en vaan fucking, eikö siinä on annettu kaikki voima, on kokoa, nopeutta. Sillä on jatkuva stondi sen ensinnäkin, koska sillä on luu munassa. Mm. Kaikki hienot herkut annettu siihen. Täydellinen sporttiauto. Sen lisäksi sä oot sillä, ja nukkuu koko talven. Niin, pistää pihkatapin pyllyyn. Pysyy ruoka jep sisuksissa. Fiksu kaveri. Jep. Niin ei, kun sen lisäksi vielä sillä, että totta kai pystyy kiipeä puuhun myös. Se jotenkin, se ärsyttää. Niin, no, mutta se ärsyttää mua, koska siis se olisi niin helppoa, jos sä nyt karhun näet, niin oot sillä niin kuin, no mä kiipeen vähän edes korkeammalle, niin se ei pääse tähän. Ei, kun sieltä tulee perässä puuhun. Joo. Se näyttää elämät, mikä ei kuulu puuhun. Jep. Mä oon aina miettinyt, että osaako monikin ihminen kiivetä puuhun? En mä osaa. Koska no mä voin sanoa, että mä en pääsis. Mä tiedän. Jos ei siinä ole semmosia kunnon isoja haaroja, mitä kautta voi mennä. Mä uskoisin, että mä pääsisin. Jos siinä on niin kuin edes vähän alaoksaa. En mä tietenkään nyt mitään sellaista oksetonta. Mutta sanotaanko näin, että jos olisi vaikka ensimmäinen oksa olisi 2 metrissä, niin ei puhettakaan. 187. Jos mä saisin, pitäisi ottaa pikkusen ponnistaa siitä puurungosta ylöspäin. No kyllä mä sit saisin, kun sitä, jos mä saan kädet siihen oksaan, joo, niin sit on, alkaa jo se, niin kuin, että pystyy tekemään sen klassikon, että sä lyöt jalat vasten sitä puuta ja sä saat edes jollain tavalla ylpytettyä itseäsi ylös. Edes sen verran, että sä pystyisit roikkuun sit ja olla silleen, niin kuin, että okei, syö mun Anneli, mutta älä muuta. Ja sä oot sille, niin kuin siellä, ja sit oikein, että sä roikut jossain 50 sentin korkeudella. Karhunaamaa siinä vieressä. Karhu on silleen, että et sä ois yrittänyt. Miksi sä edes yrittänyt? Mutta hyvä pointti, ei siis tietenkään kaikki osaa. Mä oon aina ollut huono. Siis tikavuuta pitkin pystyn mennä ylöspäin, wow, mutta siihenpä se jää.
Tai aina jos piti jonkun perhana aija yli vaikka kiikkua. Niin. Ei siitä tullut ikinä. Toi olisi kamala tilanne. Mietin, että me oltaisiin vaikka kahdestaan mettässä ja sitten tulee karhu. Ja mä ainakin heti, karhu ei osaisi kiivetä. Mä en voiksisi saman tien puuhun piiloon. Niin, mutta sunhan pitäisi eka antaa mulle rosvontikkaat. Ei, mä pystyisi. Ei olisi aikaa. Niin sit mä joutuisin siihen puusta kattoo, kun sut syödään. Se olisi ihan kamalaa. Sitten mä olisin sillä, että ei, oi. Samaan aikaan vähän kuin sellainen junaturma, että ei niin halua katsoa, mutta sitten samaan aikaan kuitenkin sellainen, että pikkasen. Mä oon tälleen näin. Ei. Lähä syö Villeen. Lähä syö Villeen. Syökö se päästä? Lähtekö se? Ahaa, se lähtee perseestä liikkeen. Miten tuo oma? Mitä? Älä tolleen tee. Wow. Tuossa on kiehtova. Tuossa on myös se vaihtoehto, että voisitte päättää ennen kuin te menette sinne metsään. Mm. Että lähette sitten eri suuntiin ja se on sitten lottoa, että kumman perässä sitten lähtee. Se on ihan totta. Mutta oletteko miettinyt sitä, kun joihinkin eläimiin ja olioihin on tällaisia hyvin spesifejä, kun esimerkiksi se, että käärmeet ei tykkää niin kuin metelistä, niin ne ei tule lähellekään. Et pitäisi aina tömistellä sitten semmoisessa maastossa ja hyvä olla kumisaappaat jalassa mieluummin, että jos tuleekin joku purema, niin sitten ehkä ne saapas vähän estää sitä tai niin kuin näin. Niin sit mä oon välillä joskus houkutellut tai mielessäni miettinyt sitä, että se olisi ihan loistavaa, se olisi joku semmoinen niin kuin tosi spesifi juttu, mistä vaikka niin kuin karhut ja joku petoeläimet, niin kuin, että ne ei pystyisi, sit, niin kuin, että jos ne havaitsee sen, niin sitten ne ei niin kuin pysty. Joo. Että se lähestyy. Tietysti yksi olisi vaikka niinku, ihan tämmöinen perus on se, että kun ihminen riisuittaisi kokonaan alasti. Eikö niinku semmoinen ole, että näytät karhulle persettä? Ei, kun se oli oskujuttuja taas ne. Ei, kun niin olikin jo. Niin olikin. Puhuttiin. Joo. Se ei siis, Se ei ole pitänyt paikassa. Sellaista on kyllä, että on mahdollisimman isoja pitää jotain meteliä, niin se voi joku auttaa. Mutta sehän on ihan täysin 50-50, että sä oot sieltä, sitten karhua vaan sanoa, give me a fucking break. Ja sitten ajattelin, että oh, se ei toiminutkaan. Mutta se nyt on näistä niinku yksi kerran. Mutta sitten, jos olisi vielä spesifimpiä. Esimerkiksi sellainen, että karhu, jos tulee vaikka, ja se huomaa, että sulla on alaselkätatuointi. Niin sitten se. Niin se ei pystyisi tekemään mitään. Niin se olisi niin hauskaa, koska se tarkoittaa sitä, että kaikki niinku riskialueella työskentelevät, kaikki niinku metsänomistajat, maatilaukot, tiedätkö, kaikki niinku nämä ihmiset, niin sit niinku tuolla olisi niinku paljon... Ottaa. Niin, olisi paljon semmosia tilaisäntiä ja emäntiä, jolla olisi joku tripali tai perhonealla. Exit only. Yes. Sit aina kun tulee joku peto, niin sit voi petää sitä aina esiin. Täällä tule! Ei saakeli, silläkin oli. Joo, niin sit se olisi aina, ei pysty. Tai se just, että jos leikkii kuollut tai sitten karhu nostaa vähän painahelmaa. Ei saakeli, täällä olikin. Niin se on jotenkin hauska, että kaikki on, että on pakko työn puolesta, niin pakko kyllä ottaa tämmönen alaselkätatuointi. Tulityökortti tai alaselätatuointi. Niin, turvakengät ja tribaali alaselkä. Joo. Se on aika hauska ajatuksena myös se, että jos se olisi joku tollainen, että pitää niinku riisua itsensä alasti ja olla silleen jotenkin niin sit se, että jos ei se toimiskaan, niin sit sun viimeinen teko, mitä sä oot tehnyt, niin on se, että sä et ollut. Munasilla on siinä, joo. Se on totta. Ja siis tähän tämän takia mä en jotenkin usko siihen itsensä isoksi tekemiseenkään, koska se on ihan myös yhtä tyhmää. Sulla oli aikaa ja mahdollisuuksia edes vähän juosta johonkin. Niin sit sä käytät sen niinku ajan vaan siihen, että eikö minä lähden tulta päin. Ja sitten sä toteat vailla, että tää oli virhe. Tää ei toiminutkaan. Mikä nyt juttu tää, kun tuli tämmönen viesti, että oltiin joella kalassa, keskellä ei mitään. Kohta kuuluu viheellystä ja ajattelin, että mitähän se puoliso oikein vihetelee. Kohta tuli mies vauhilla vastaan, otti kädestä kiinni ja totesi, nyt mennään, täällä karhu viheltää. Mitä? Sanoppa uudestaan nyt vielä. Oltiin joella kalassa, keskellä ei mitään. Kohta kuuluu viheilystä ja ajattelin, että mitä se puoliso siellä viheltelee. Kohta tuli mies vauhilla vastaan, otti kädestä kiinni ja totesi, että nyt mennään, täällä karhu viheltää. Ehkä ne oli menossa baariin. Mitä? En mä tiedä. Karhun viheilys. Kyllä. Karhun viheilys. Mikä se sitten on? Onko se joku juttu? Siis niinku viheltäis karhut. No ilmeisesti.
Missä se on siinä? Onko se jossain Inglourious Basterdsissa tai jossain, kun se tulee se yksi äijä sieltä? Se ei taida kyllä vihellellä, mutta se on joku tota kaveri, joka pyörittelee pesäpallomailaa kädessään. Niin. Joo, kyllä. Ja sen hakkaa niihin seiniä. Sitten ei näy vielä ketään, mutta kuuluu vaan sen pientä jotain viheltelyä. Ja sitten äijä hakkailee mailla seinään. Niin mä olisin kuitenkin karhuilla sama juttu, että he vaan viheltelee ensin ja sitten tulee jo paskat housut. Mistä se on tulossa? Ja sitten tulee takapäin kuristaa. Siis ilmeisesti siis on joku tämmönen kiimavihellys. Karhun enästä kuuluu ääni, kun vetää vainua. Onko vainu joku koira? Okei, no tää oli tarpeeton. Ei nyt tää sit. Oli tarpeeton. Kaikka. Vainu, ei! Katsotaan, jos täältä kuuluu jotain. Tää on karhuvihellys. No eikä oo, toi on... Ei oo varmasti karhu tuo. Ei oo. No eikä niin oo. Tää YouTube... Niin tää väittää. Ei ole. En usko. Pistä pois. Voiks olla? Ei ole. Ei varmasti oo. Ei toi kuulosti ihan jotain ihmisen vihellyksen. Toi kuulosti myös vähän siltä, että sä puhallat lasipulloon. Joo. Ja sit se ei ole. Niin. Kyllä, täällä moni laittaa, että siis on jotain. Että ne viheltelis. On jotain. Ei, mutta että ne viheltelis. Kyllä laittaa, että viheltelis. On jotain. Joo. En mä tiedä sitä. Niin, täällä moni väittää, nettikin niin sanoo. Ei minä tiedä. No? Mä tiedän elämästä vain perusvihellyksen ja sitten isäni noitapillin. Se oli aina lapsena. Aina pyydettiin erityisesti, että voiko Jippo painaa noitapillivihellyksen. Tunnettu karhun äänistä on se vihellys. Yllätetty karhu saattaa pakonsa aikana pystyä viheltämään. Kuulostaa joo. Jotenkin absurdilta. Niin kuulostaa. Katsoko kyllä. Tuolla karhu? Fuck. Silti kun... Tai mieltääkö tämä Benny Hillia siinä samaa? Mutta näin täällä sanotaan yleisemmin. Tunnettu karhu äänestä on se vihellys. Yllätetty karhu saattaa pakonsa aikana pystyä viheltelemään. Ai ja mä en ole kyllä tiennyt, että karhun tunnetuin yksi äänestä on ne vihellys. En ole itsekään tiennyt, mutta näin se vaan kuule taitaa olla. Karhulla on monipuolinen äänivalikoima. Saattaa karjaleta murista möyrähdellä, mutta yleisin niistä on kuitenkin vihellys. Sitten tietää, että on kusessa, kun olet jossain kantarellimetsässä ja perse pystyssä ämpäri kädessä siellä ja sitten yhtäkkiä kuuluu takaa vaan. Ja sä oot sillä niin kuin, että oh shit, nyt ei voi olla mikään setämieskään, nyt ei voi olla cat whistling, ei voi olla. Ja sit mä oon siellä katoin, niin karhu on siellä hieroa käsiä yhtään. Yes. Aivan niin kuin se memeä ja siinä puun takana se. Joo. Yes. Yksi tämmönen mielenkiintoinen oli tämä vinkkimiehemmekin linkkaama uutinen Ylen sivuilta. Joku maalasi ikivanhan hautausmaan kuusiin hakaristin ja peniksen, eikä niitä saa pois ehkä millään. Mikä siinä on, että se on justiinsa hakaristi ja jölli, niin. Mikä pitää joka paikkaan piirtää. Niin. Okei, ne on aika helppoja piirtää, paitsi joskus jengille menee kyllä hakaristit niin vähän miten natsit sattuu. Ja mulkut menee niin, tavallaan kyllä, ihan yhteen kyllä tietysti. Mutta on kyllä jännä. Niin, Mikkeli vanhalla hautausmaalla, joka kuulostaa tähän sananmuunnokselta, on töhritty siis vanhoja puita. Elävän puun puhdistaminen voi olla mahdotonta. Eli nyt tämä puu pitää tappaa. Niin on päätetty. No ei olla. 100 vuotta vanhaa kuusen kaarnaan on spreijattu penis. Vieressä. This is the world we're living. viereisessä on hakaristi. Töhrityt puut reunustuvat ikivanhaa hautaa. Sekään ei ole säästynyt sotkemiselta. No, on hyvä näköinen jölli muuten. On, mutta ei vähän ikävää, että tuohon hautaankin on nyt käyty vielä tuolla spreijaamassa. No toi perseestä. Toki saako tota... Sen miten? Tossa. Saako sen näyttää? Mä en tiedä näkyy. Toki näyttää sen verran vanhalta kiveltä, että ehkä tossa. Ei ole edes enää omaisiakaan. Omaisiakaan huolehtimassa tuosta. En tiedä. Tuo 1800-luvulla perustunut hautausmaan Mikkelissä, se on joutunut siis ilkevänä kohteeksi. Kaupungin puutarhuri Marko Vuorinen ei usko, että töhrien varsinainen tarkoitus olisi ollut häiritä hautarauhaa. Ehkä oli
Siis mitä ei ollut tarkoitus häiritä hautarauhaa, vaan siis pitelemätön halu spreijata penis hakaristi oli vain motivaationa. Puistona toimivalla alueella ei ole enää arkipäiviin, siis täällä ei ole aika päiviin siis haudattu enää ketään, okei. Tämä on ehkä ajattelemattomuutta ja hölmöilyä, mutta törkeää. Tähän asti viimeiset leposijat on jätetty rauhaan. Samanlaista töhryjää on ollut sitten muullakin puissa Mikkelissä tänä kesänä. Jäljet saattavat olla ikuisia. Pehmeä kaarna imee maalin itseensä ja puhdistuksessa pitää olla varovainen. Jos kuori vaurioituu, puu kuolee. Kukaan ei ottanut tietenkään tässä semmoista asiaa huomioon, että mitä jos naankin, niin kuin tämän puun ihan itsensä hankkimia tatuointeja. Tuli joku 100 vuoden kriisi. Ja ollut silleen niin kuin, että yhden aikana, niin se, että minä otan pari tatskaa, että en minä olen nuori vielä. Minä olen nuori vielä ja sitten ottanut, jos nämäkin rasistikuusia. Niin, se voi olla täysin mahdollista. Mistä sitä tietää? Niin. Ja sitten se on aina haaveillut myös peniksestä. Niin, se on ollut sitten, se on, että jos on halunnut sitten laittaa. Mm. Tässä on jotain tekstiäkin, mutta mä oikein tiedän, mitä tuossa niin kuin lukee. Eikö sen olisi lukenut boob? Boobs. Mun mielestä ne näyttää boobs. Niin näyttääkin, mutta näyttää siltä just, että on sellainen kaveri, joka ei tiedä niin kuin äidinkielestä mitään, eli niin kuin väärästä kohtaa vetänyt ton poikki ton. Kyllä, kyllä. Sanan. Toi on kyllä jännä homma siis. Varmaan, rasistikuusi, niin on minunkin mielestä. Varmaan niin kuin yleisin sille, että jos lähdetään töhrimään ja sulla ei ole mitään omaa tagia, niin sit sä teet. Sit sä piirrät munaan johonkin. Niin. Muna on universaali tagi, se tunnistaa se on, kaikki. Se on, kyllä. Mulla tulee aina vaan näistä mieleen se Superbadissa, kun se Jonah Hill, sillä on se pakko miele piirtää niitä kyrpiä siihen paperiin. Se, mä olin yksi päivä piirtänyt siisteemän jölli, joku muna, joka on se poliisi. Sitten se joku, että mitä sä piirrät? Se syö ne. Syö ne. Se on ihan loistava. Se on loistava leffa muutenkin. On hieno. Mutta siis tämä selviää sillä, että jos annetaan nyt tämän asian vaan olla, kun kerran niille ei voi mitään tehdä. Jos 2 päivän päästä tuolle kuusilla on ilmestynyt pilottitakki ja maiharit, niin me tiedetään, että se on vaan kriisi ja kannanotto. Se on kannanotto myöskin. Ja Johannes, mä en tiedä, pitikö tämän mennä tähän chattiin, mutta sä kirjoitit tänne, että mulla on kulliin piirretty 6 puu. Niin tää on nyt työchatti, mihin joo, sä kirjoitit. Johannes, ei tänne. Ei tänne. Mutta toi on sit oma syndrooma. On. Oma oireyhtymä. Ihmiset, joilla on pakko mielessä silleen, että mun täytyy kulliinkin piirtää 6. Eikä 6 kulli. Joo. Mutta en mä tiedä, joo. No mut mielenkiintoista. Siis älkää töhrikö puita. Joo, ei. Kun kaikki tollaset sähköboksit ja kaikki muut, ne saa sen tää viestä maalattua ja jotain muuta, mutta tosiaan niinku kuuset ja kaikki, ne on luonto on elävä elementti. Niin, toi on kyllä niinku jännä, että miksi sä tommoseen puuhun haluat sen tehdä? Ei toi näytä edes hyvältä. Ei niin. Nipinapi erottaa tosta. Niin. Kun toi on just vähän sillä, että joko toi kertoo siis siitä, että tekijä on hyvin nuori, tai sitten niin kuin moderaattori ylilaudalla tai jotain. Mutta se, mä en osaa sanoa, koska toi on niin kuin huono. Niin, toi on huono paikka tehdä toi. Siis ihan silleen, vaikka ei toi sen hautausmaa. Niin kyllä, puu on huono. Niin, se on huono. Mä oon mieltä, että nekin ihmiset, jotka olette kaivertanut niitä jotain niin kuin oskusydänviki, tietkö, sydämiä omista parisuhteista. Sekin on huono juttu. Se puu ei tykkää siitäkään. Niin puuhun. Joo, se ei tykkää siitäkään. Pistäkää niitä tyhmiä lukkoja tonne. Siltoihin. Niin, siltoihin. Koska ne on uniikkeja ja erilaisia. Ja niihin kiinnittää just huomioon sillä, että täällä on just nimenomaan Roosa ja Matiaksen lukko. Niitä jää oikein katsomaan aina silleen, kun näkee niitä. Niistä ei ikinä kävele silleen vaan ohi, vaan aina katsoo ihan joka ikisen lukon. Johanna ja Matias, täällä on nääkin. En tiedä yhtään, ketä nää on, mutta ihanaa, että niitä lukko on tässä. Tämä uutinenhan muuten kertoo tämmöisen jutun, että töhryttyjä puita tuskin kaadetaan, vaikka niitä ei saisi puhdistettua. Alueella elää nimittäin liito-oravia. Onko se niitä? Mä sanoin, niillä mulkeroilla on noussut hattuun. Niillä on noussut hattuun. Ne luulee, että ne voi tehdä mitä haluaa. Joo, ensin ne käy tuolla pesukoneessa tarjoamassa persettä palomiehille ja sitten niillä on noussut päähän toi, koska sillä, että jos he koskee johonkin puuhun, niin se on saman tien suojeltu alue. Sitten se on sillä niin kuin, mä voin kuvitella, kun ne on sillä, että et kakkaa siihen. Sitten on sillä, watch me ja ja sitten sen jälkeen koko alue, 10 kilometriä alueelta, joo, niin suojeltu.
Niin tässä on varmaan sama, että noussut niin paljon hattua, että nyt he ajattelee sille, että me voidaan sprayata näitä puitakin täällä. Joo. Hmm. En olisi kyllä uskonut, että oravien täki on kikkeli. No ei mutta, ja vielä vähemmän se, että he on niinku, he on vielä rasistejakin kaiken lisäksi. Koska mun mielestä, eikö se ole just niinku luonnon vähemmistöä? No niinku joo, aika lailla. Nimenomaan, mutta ehkä se just tuo pelko onkin siinä. Oletko maksanut turhaa palvelusta, jota et koskaan käyttänyt? Olen. Ja tämä on Yleen uutinen, siis tämmöinen uusi termi täysin itselle, palveluhävikki, tarkoittaa tilannetta, jossa kuluttaja maksaa palvelusta täysin turhaa. Ja tilanne voi siis jatkua kuluttajan huomaamatta pitkään. Ja varmaan aika yleinen on se, että sä oot silleen, että hei, mitä, mä saan tuohon palveluun 30 päivän ilmaisen kokeilun, jossa sitten pikkuprintille lukee, että jos sä muista perua sitä, niin sitten se jatkuu vuoden tilauksella tai jotain. Lähtökohtaisesti annan vinkin. Kaikki asiat, missä on ilmainen kokeilujakso, jatkuu maksullisena sen jälkeen. Jep. Ihan kaikki. Ei nykyään ole enää semmoista, mikä loppuisi siihen ilmaisen kokeilujakso. Mä sain kokea itse, että muutama vuosi sitten mulle tuli yhtäkkiä lasku jooga-äpistä. Mä olin, että mikä vittu tää on? Että onks tää joku huijaus? Että joo, hei, sulta lähtee muuten parin päivän päästä joku 150 tämmöseen johonkin jooga-appiin. Oh, yes. Mä ajattelin, mitä hittoa? Että nyt, että joku olisi kämmännyt mun luottokortin tai jotain muuta vastaavaa. Sitten mä aloin miettiä ja kysyin vaimolta, että mikä tää on? Eikö sä muista silloin kerran, kun me otettiin semmonen kokeilujakso, siis semmoisen jooga-juttuun, kun me ajateltiin, että mä alettaisiin iltaisin joogaa yhden. Oi vitsi toi, siis oi saakeli, toi on ensimmäinen palveluhävikki on jo niinku toi. Ajateltiin vähän, että yhdessä joogata. Mä niin näen sut oikeesti. Ja me kerran joogattiinkin kyllä. Mä niin näen, että sut joogaamassa vaimon kanssa iltaisin. No mä näin sen yhden kerran ja se jäi sit siihen. Oh my days. Ja en mä nyt tietenkään muistanut, että minä olin sitten sen kokeilujakso itselle. Mä että no voin mä tän laittaa, että mä muistan ja pistän kalenteriin ylös. Että en ollut muistanutkaan sitten perua tilausta. Ja mullahan siis mennyt yksi vuosi maksua. Siitä. Ilman, että mä olin edes tiennyt, että mä oon minkään jooga-appin omistaja. No toi on kyllä, on törkkä. Jep. Mulle ei kyllä nykyisin tapahdu niin useasti, koska mähän olen pitkälti teille opettanut sen, ja te ette vaan suostu sitä tekemään, on se, että jos te otatte jotain palveluita, se homma menee niin, että se otetaan kuukaudeksi, ja välittömästi kun se otetaan, niin saman tien mennään sinne asetuksiin ja perutaan se jäsenyys. Mm. Silloin se loppuu sen kuukauden jälkeen. Mä olen esimerkiksi tehnyt nyt parin suoratoistopalvelun kanssa just sillä tavalla, kun mä katson yhtä tiettyä sarjaa, mä oon silleen, että mä en saanut katsottua sitä nyt kuukaudessa, mun on pakko ottaa toinen kuukausi, mutta tein ihan samalla tavalla kuin sen ekankin kanssa, että otin sen uudestaan sen kuukauden, ja saman tien laitoin, että peru jäsenyys, joka... Eli sit sä maksat sen kuukauden ja that's it. Yes, että se ei jää rullaamaan sinne. Mä en enää aio tehdä sitä. Se on niin, mä jossain vaiheessa laskin yhteen niitä kaiken näköisiä taustalla rullaavia pennosia, mitä mä ajattelin, että no se on 6 euroa sinne, se on 10 tonne. Ja sit mä aloin laskea. Joo, sit tulee aika iso. Sit tulee aika paljon. Ja mä voin sanoa, että jonkun jooga-appin hurnuttaminen taustalla vasta, niin se vasta idiotismia onkin. Sanoppa muuta. Tämä juttu kertoo, että onko tilanne tuttu. Huomaat yhtäkkiä, että pankkitililtä velotettu kuukausittain jostain sovelluksesta, jonka lataisit vuosia sitten. Tai et ole irtisanonut jotain lehden tilausta tai jotain muuta vastaavaa. Mun yhdellä kaverilla kävi tuossa korona-aikana silleen, että kun erään tällaisen aikuisviide-sivuston tällainen joku premium-jäsenyys. Pornhub. Niin. Joo. Se tuli... Se tuli silleen, että koska on tää globaali tilanne, niin sitten niinku et saa jonkun kuukauden ilmaisen. Ja sitten oli unohtanut sen. Joo. Ja sitten tulee yhteydessä sinne asiakaspalveluun. Joo. Niin, silleen, ai heillä on asiakaspalvelu? Ilmeisesti. Okay. Koska hän, asiakaspalvelu. Okay. Hän joutui laittaa sinne viesti, että sori, että mulla on tää niinku premium pornojäsenyys nyt täällä, että tää pitäisi niinku, että saisiko tän peruutettua. Okei. Okay. No mitä se sulle vastasi? Premium porno kuulostaa tähän Frederikin biisille. No mitä ne vastasi sulle? Mun kanssa joka ilta oli premium porno. En mä tiedä mitä ne vastasi, koska
Se oli mun kaveri. Hän jatkoi sitä jäsenyyttä vaan. Niin. Hän vaan soitti kiittääkseen. Niin. Tuo on muuten hyvä palvelu. Se vastaa yhteyttä asiakaspalveluna kiittääkseen. Itse asiassa mä otin tämän alun perin vaan kokeiluna, mutta on ollut erittäin mallikas vuosi. Kiitos. Pikkasen enemmän tuota longero-kategoriaa, jos saisitte tonne, niin se olisi vielä parempi. Kiitos. Joo, mutta mun mielestä siinä oli käynyt sitten jotenkin silleen, että se ei ollut niinku päättynyt. Niin hän joutui sitten niinku käymään sellaista usean sähköpostin niinku vaihtoa sitten tämän aikuisviidesivuston kanssa ja lopulta se sitten peruttiin. Ai jaa, siis miten se ei ollut päättynyt? Niin se joku ilmainen kokeilu ei ollut päättynyt vaikka? Niin, kun hän oli ottanut sen ilmaisen kokeilun, niin se on varmaan pitänyt niin kuin jollain luotto- tai pankkikortilla. Niin joo, yleensä niihin pitää. Niin, niin sitten, ja sitten se on huomannut, että oho, että nyt tämä on niin kuin jatkunut. Ja sitten se on ottanut yhteyttä ja sitten ne on sanonut, että homma hoidossa. Että ei lopetetaan, ei tule enää. Se sitten ei ollut. Tullut. Aa, niin, sitten se olikin jatkunut. Näin. Niin sitten se joutui käymään sellaista pitkää sähköpostikeskustelua sitten sen. No, mutta ei se joo, niin varmaan hei 3 vuoden jälkeen huomaat, että tää onkin jatkunut, kun sä oot ollut silleen, että mitä tämmöstä kamaa mä en oo ennen nähnytkään, että hei. Sulla on joku kultajäsenyys ja plussa näkyy jossain ruudussa ja kaikkea muuta mahdollista. Niin. Se on ainoa, millä se huomaa, on se, että täytyy niinku, että heti kun vaihtaa premiumista pois, niin pitää käyttää lukulaseja, että se on niinku laatuhuononen niin paljon. Mm. On silleen, hetkinen, tämän takia mä huomannutkaan, että se 3 vuoden premium oli niin paljon parempi, että. Joo. Koska se on ihan totuus, se läppä, ootteko nähnyt se meemi just, missä on niinku silleen, että tämmönen niinku 720 kuva joo. Vuonna 2014, sit silleen vuonna 2024 sama kuva, niin aivan blurria, eikä saa mitään selvää. Niin se on vaan totta. Niin. Ja noihin videoihin voisi tulla myös duppaus, niinku että vois niinku premium, olisi kiva, että jos olisi se premium-tilaus. Vaikka. Et sä haluut yhtäkkiä jollekin joku Santeri Kinnusen ääneen. Niin. Okei. Okay. No, mä en kinkiseimaa, kaikilla on omat juttuunsa tietysti. Ei, mutta siis silleen, että oishan se nyt niinku, että jos ei ole tekstityksiä vaikka. Joo. Miten tekstityksiä? Tai niinku, että niinku, et olisi se kiva, että se olisi käännetty. Se tietysti niinku vähän. Et mikä eikö sä ymmärrä englantia? Ymmärrän, mutta se voi olla vaikka Saksaa. Niin, no se on ihan totta jo. Se voi olla vaikka Saksaa. No niin, olisit vaan sanonut suoraan, että sä katsot tosi paljon saksalaista jynkkyä. Niin. Joo. Osku ymmärtää ne 999 kohdat, mutta jatkossa Santeri Kinnunen on siellä. Ei. Ei toi ole Santeri Kinnunen. En mä tiedä, minkälainen on Santeri Kinnunen. Miksi Santeri Kinnunen sitten Jope yhtäkkiä? Ei, kun mä en tiedä, minkälainen on Santeri Kinnunen. Ei. Se toi noin tehdä. Joo. Mä en kyllä itse ole ikinä ajatellut, että mä tarvisin duppauksia. Ei, mä en tarvi ääniä edes. Niin, no ei, junavessassa yleensä kannatakaan äänillä kuunnella. Tai katella. Tai vanhempien vierasuoksessa. Niin, jää helpommin kiinni. Joo. Tai se ihan hauskaa. Duppaukset? Niin. No ois varmasti. Oho, se on kiva. Joku kävelee sitten vessaan. Katsoisin tää Disney-piirrettyä tuolta. Toivottavasti joo, Osku toiveesta niin tulee duppaukset. Siis kai tiesit, että dupattua pornoa siis on. Ei kylläkään suomeksi ehkä niin paljon. Ehkä. En tiedä, onko kenttä kohdannut, mutta sen tiedän, että esimerkiksi Saksasta on englanniksi dupattua pornoa. On kyllä. Sehän on ihan sellainen klassikko vitsikin siitä, että tällaista kampetta löytyy, jossa joku höpöttää siellä. Mutta siis haluaisitko sä juurikin, että vaikka saksalainen kama olisi sitten dupattu englanniksi vai suomeksi jopa? No suomeksi. Mieluummin. Mutta siinä on varmaan, kun siinä täytyy maksaa se hinta, että kun sekin alkaa silleen vähän niin kuin nollista, että semmoista kategoriaa ei vaan ennen tehty, että ollaan. Niin se on vähän sama kuin Suomessa alettiin duppaamaan silloin piirrettyjä joskus 2000-luvun, niin kuin siellä 90-luvun ja 2000-luvun. Jossain välimaastossa niin kuin nimenomaan näitä telkkariduppauksia. Disneyllähän oli niin kuin ne omat niin kuin äänensä jo valittuja. Ne oli hyvää kampetta ja pietietillä tehty. Mutta sitten tuli tasan yksi firma. Aluksi Suomessa oli niin kuin yksi firma, joka teki näitä niin kuin TV-hen erittäin halvalla. Teki näitä duppauksia. Sen takia siinä on sellainen pieni aika,
kun ne kaikki kuulostaa ihan hirveältä, missä on niitä digimonia ja niitä kaikkia muita. Maailma tuntuu hajoavaan. Niin esimerkiksi Flipperin kaikki, ne on siis niin kuin rihkos ihmisyyttä vastaan. Mua naurattaa vaan se, että se on niin kuin, se sama porukka on silleen, että kukaan ei Suomessa suostu ottaa, tiedätkö, nämä isot äänitallit silleen, että no ihminen nyt laiteta mitään, herra jestes, Jarkko Tammista nyt niinku duppaa mitään pornoa. Että älkää nyt hulluja on. Jonkun tämän pitää aloittaa, taas se sama porukka sieltä. No viimeksi oltiin pioneereja, niin ollaan nyt tässäkin. Ja sit siellä, siellä samanlaista semmoista, hei, haluaisitko maistaa makkaraani? Kaikki kuulosti niinku siltä, että ne oli masentuneita ne äänet. Joo, mä en tiedä mistä syystä, mutta kaikki kuulosti siltä, että ne oli niinku tosi masentuneita. Joo, ja silloin kun joku tippu. Jostain. Joo. No, mutta toi sopisi hyvin myös siihen pornoon. Lopussa. Tuntuuko hyvältä? Nautitko? Kaikki tuntuu hajoavan. Oh my god. Auta velipuoli, minä olen jumissa. On tää outo ohjelma. Tää on hyvin outo ohjelma. Mutta oliko joku uutinen tähän siis? Ei, se meni jo se uutinen. Ai ja. Mä näin siis semmosen kuvan, missä oli tämmöisiä niinku vinkkejä vanhemmille, että jos lapsi kiukuttelee tai jotenkin raivona, niin mitä sitten voi niinku tehdä? Että voi totta kai puhua ja yrittää sitten käydä keskustelua ja kysyä, että no mikä on syy, kun raivoat ja näin. Mutta sitten siinä oli myös semmoisia, että tämmöisiä konsteja voi käyttää siihen, että se lapsi pääsee pikkusen purkamaan sitä raivoa. Varmaan tämä toimii myös aikuisin. Mutta siinä oli yksi konsti silleen, että antaa... Vapauttelu aloittelukurssi. Siinä oli yksi konsti oli se, että anna iso paperi ja vaikka tussi. Et saa piirtää. Ja sitten saa piirtää sillä ihan kunnolla tälleen. Pikkusen purkaa sitä raivoa. Aikaa, no niin, anna mennä. Hyvä. Näyttää just toi. Okei, nyt alkaa näyttää vähän hakaristilta. Se on hakaristi. Okei. No niin. Missä sä ton oot oppinut? Okei. No nyt siinä lukee valkoinen ylivalta. No niin. No vois pikkuhiljaa ja ottaa tussia isille. Anna tussi. Siinä oli se yksi keino oli se, että anna vähän niinku... Päästään vaan sitä raivoa pikkusen ulos ja... Kyttää natsipaskaa. Mitä siihen nyt ikinä siihen paperille suuruaan tuleekaan? Miten sä oot oppinut kirjoittamaan ylipäätä? Sitten toinen oli hakka tyynyä. Oi voi voi. Joo. Miten tuommoista opetetaan lapsille? En mä tiedä. Mutta siinä oli, että hakka tyynyä, että jos on vähän tälleen niin kuin... Että lapsi hakkaa, et sinä. Niin, kyllä. Tai no se, kuka nyt siinä sitten on. Tämä varmaan toimii myös ihan niin kuin aikuisillekin ja vähän vanhemmillekin lapsille. Mutta jos on semmoista raivoa, niin sitten pääsee niin kuin... Vänttää sitä pehmeitä tyynyä, ei satuta itteensä, mutta pääsee pikkusen purkaa sitä raivoa. Tää on ristiriitainen neuvo. Minä olen aina ollut semmoinen... Joo, mä en sano, että nämä on mitenkään oikeita neuvoa. Tämmöisen kuvan vaan näin, missä näin neuvottiin. Joo, eikä siis siinä mitään varmasti ihan... Tämä ei ole niinku mikään varsinainen siis kommentti sinun kasvatusmetodeihin, vaan siihen, että kun mä olin esimerkiksi aina ollut sellainen, ja olen vähän vieläkin... Että tosi helposti, niin kuin en ole eläissäni ketään niin kuin lyönyt enkä muuta, mutta kyllä mä niin kuin vihaisena, niin mulla tosi helposti tulee se, että johonkin pöydän kulmaan tai johonkin tulee niin kuin tehtyä tää. Futastua käsi, joo. Ja mä muistan ikuisesti, kun Nelli Matula sanoi mulle joskus, kun me puhuttiin just tästä temperamentista, ja Nelli sanoi sillä, että mut se ei ole hyvä juttu. Että ei ole missään nimessä hyvä juttu opetella sitä, että kun sulle tulee joku viha, niin sä purat sen niin kuin johonkin lyömällä fyysisesti johonkin. Koska sit voi hyvin käydäkin niin, että joskus niin sä ihan vahingossa tai jotain muuta, niin mitä jos siinä onkin joku ihminen. Jep. Ja tää oli ihan hemmetin hyvä, koska mun saman tien tuli, että herra justas, mä en ole ikinä ajatellut sitä noin, että missään nimessä haluan niin kuin tehdä näin. Niin sen takia mä en kyllä sano, että se on niin kuin hyvä, että silleen, että sit kyllä niin kuin mieluummin... jotenkin jonkun urheilun kautta. Joo, purkaminen. Mutta mä niinku hiffasin heti, kun Nelli sanoi silloin, että toi on ihan todella hyvä pointti. Et kun mäkin oon aina ollut semmoinen nuorena vaikka joku skeittilauta, tiedätkö, niin jalalla poikki ja niin kuin näin. Niin sitten on sitä opetellut, että
Ei tehdä näin. Vihaa pitää enemmän. Enemmän mieluummin vaikka sitä paperinpiirtämistä. Ja vaikka huutaa sitten ääneen. Mullakin oli paljon mukavampaa töissä sen jälkeen. Niin oli, kun mä en ollut, joo, tosi enää. Kivaa. Ja vähemmän mennyt silmälaseja. Niin. Tosi paljon vähemmän. Mä aina hoskun päästä, niin aina... Sähtänä. Kolmantena siinä oli sitten tämmöisen niin kuin huutamiseen liittyvä neuvo. Mm. Ja se oli vähän siihen, että jos sieltä nyt sitten vähän tulee jotain kirosanoja tai jotain, joo, samalla, kun on siinä raivostunut. Niin siinä oli neuvo, että mene vessaan ja huuda ne kirosanat sinne pönttöön. ja sitten pistä kansi kiinni ja vedä ne kirosanat pois. Mä voisin, että on siinä jotain koomista ajatella, kun itsekin lähtisi vaan silleen, niin että... Nyt menee. Matti, meidän pitää erota. Mm-hmm. Mä käyn nopeasti vessassa, oota hetkiä. Sitten menee vessaan ovikin ja... Satana! Tuu satana perkele! Satana, mitä on perkele! Lapset ja kaikki! Joo, no mä oon aistinut, että meillä ei ole enää ollut parisuhteessa kaikki hyvin viimeisen puolen vuoden aikana. Et mä oon valmis keskustelemaan tästä asiasta. Ero saattaa olla yksi vaihtoehto. Anteeksi, mun pitää käydä vieläkin. Kerran tuolla. Mutta sitten tää oli jotenkin, tää oli niinku kuitenkin niinku pienille lapsille niinku tarkoitettu tää. Mm. En tiedä kuinka paljon esimerkiksi joku 4-5-vuotiaat niin hokee vittu saatanaa. Niin, se varmaan niin, perheestä vähän riippuu. Niin, tietenkin näin siitä, että mitä on opittu. Mutta jotenkin vaan hymähdin itsekseni, kun huomasin siinä semmoiset, että aha, täällä on tämmönenkin, että mene vessaan huutamaan kirosanat pönttöön ja vedä se pönttö sitten, ne kirosanat mukana siinä sitten. Tämä on tosi lapsenomainen tapa siis kyllä suhtautua jotenkin. On, joo, kyllä. Koska kaikki me tiedetään, että kiroilupurkki tai joku sellainen, että sitten laitetaan se paha sana tänne ja sitten tämä kiinni ja laitetaan tälle. Mä otan, heitä se laatikko vittuun siitä. Mulla oli tarhatädelle niin kuin yleensä semmoinen asenne. Ei, mulla se purkki täällä. Meidän isä ei ole tykännyt kiroilusta. Isä ei ole tykännyt yhtään kiroilusta, eikä meidän äitikään ole sen enempää tykännyt. Mutta mä oon jostain syystä, niin mä oon ollut kova kiroilemaan. Mä en sitä niin kuin kiellä. Mä en ole siitä nyt varsinaisesti edes yrittänyt mitenkään erityisemmin eroonkaan sitten. Jotenkin koen, että ei se nyt ihan mikään niinku pilkun paikkaa ole, mutta mä tykkään niinku voimasanoista kyllä. Ja ne paikassaan. Jep. Ne on tosi, tosi jees. Niin mä olin kyllä jo pienenä vähän sellainen, että tosiaan, että jos tarhan täti sanoi, että nyt laitetaan sen ruman sana sitten tänne näin ja sitten mitä me tälle tehdään. Heitetään varmaan vittuun sitten ja sitten on, tänne tuli uusi sana! Niin, tänne tuli nyt uusi sana tänne näin. Niin sitten toinen juttu, mikä mä varmaan joskus ennenkin kertonut, niin mä olin silleen, että mä olin hyvin tietoinen esimerkiksi tästä käsimerkistä. Joo. Eli siis keskisormen käytöstä todellakin jo tarhaajessa. Niin mä oon esimerkiksi silloin, kun mä muistan, että oli sellainen, että piti antaa aina vuorotellen joku keinua. Joo. Ja sit mun keinuaika oli täynnä ja sit mun ärsyttiin, että mun piti lähteä siitä. Ja sit se oli niinku aika kaukana se tarhatäti ja mä niinku jotenkin ajattelin, että se ei näe sitä. Mut mulla oli silti semmoinen niinku jälleen kerran, että johonkin on pakko purkaa se niinku viha. Niin sit mä niinku laitoin keskarille tätä reittä vasten. Näin. Tähän jalkaani vasten. Ja sit mä kävelin niin, että hän niinku näkee sen. Näkisi. Ja silleen sit mä ajattelin, että kai se nyt näkee, kun pieni poika laittaa sormen. Tolleen noin. Sitten mä annetin sitten tänne alaspäin. Ja sitten hän tuli, että nyt jumon kautta. Ja sitten taas mentiin. Ja sanon, mistä tuli. Mutta en mä tiedä. Toi on varmaan ihan hyvä toi pönttöhuutokin. Niin. Niin, voi se toimia. Tuohon keskariin liittyen niin tuli mieleen, kun joskus tyttärillä on vähän hankaluuksia syödä. Ja sitten mä jossain vaiheessa sitten, kun mä en jaksa enää, että syö, niin mä oon silleen, että noni. Isillä on tässä 3 sormea pystyssä, että se on niin monta lusikallista, kun tässä on pystyssä. Että sä saat laittaa sitten yhden sormen aina pois, kun sä otat yhden lusikallisen. Ja hän ei tietenkään tiedä, mitä tää tarkoittaa. Mutta se on yleisin, että hän ottaa ton tosta. Sitten hän ottaa ton tosta. Ja sitten mä oon vielä, että sulla on vielä yksi. Siinä on kiva, kun joku naapuri sulla tulee. Sulla on vielä yksi lusikallinen. Naapuri tulee kylään ja sä oot silleen niin kuin, syönyt vielä se yksi lusikallinen. Terve. Tai keso pystyssä. Tai katsoi ikkunan läpi ennen kuin, mitä tuo tapahtuu. Joo, mutta se Mutta joo, sitä aina sitten yksikseni sinä nauriskelen, kun hän ei tajua asiasta yhtään mitään. Joo, mutta nämä on vaikeita juttuja tietysti. Pieni lapsi pitäisi opetella
tunnetaitoja niin kovin nuorena. Jep, kyllä. Niin onhan noin vaikea. Ja tyylejä näkee. Sano Vausku, mitä sulla olisi. Niin, että esimerkiksi TikTokissa ja tuolla jossain Reelsissä pyörii, niin kuin just ihmiset tekee niitä sellaisia, että kun olit lapsi, niin sitten kun sä oot vaikka riitaantunut sun vanhempien kanssa, ja sit sä meet sun omaan huoneeseen silleen, että sä paiskaat se oven kiinni, tai siellä huoneessa silleen jotenkin niin kuin, melkein niin kuin huudas ja kiinnitin näitä keskariin silleen niin kuin ovelle. Joo. Kiljut se on aina paras silleen, että kun ei tiedät, että ei saa paiskoa ovia, niin sitten se käy niin kuin, ihan täysillä, ja sit just ihan viime hetkellä, ja laitat se hiljaa kiinni, koska sanomista tulee kuitenkin. Ja sit kuitenkin hermona menee omaan huoneeseen, että pistä jotakin tällä rikkiä, sitä tajut, että nämä on kaikki mulle tärkeät juttuja, että en mä voi telkkariin tai pleikkariin tai mitään muutakaan tässä rikkoa. Että. Joo, se en kyllä suosittele sitä, mutta siis pari asiaa vielä tähän niinku aiheeseen liittyen, just se, että niinku tyylejä on erilaisia, ja aikakin on muuttunut. Mm. Mua naurattiin aika paljon siis tää. Tämä nyt liittyy teidän perheeseen, mutta tämä ei mikään niin paha. Mä voin tämän sanoa, että mä kesällä näin, kun sun tyttäres puri sua. Missä kohti? Me oltiin mun mökillä. Mökillä. Ja ihan yllättäen siis siinä oli, en mä tiedä oliko sitten niinku tilanne se, että ehkä hän halusi huomioon tai jotain muuta. Miten lapset tekee kaiken näköistä tyhmää? Tyhmää, todellakin. Ja sä jotain mun mielestä sen juttelit mun kanssa ja sitten yhtäkkiä, että ai saakeli, mitä nyt tapahtuu? Ja sitten niinku, mä luulin, että, niinku, että ehkä hän nipisti tai jotain, mutta niinku, ei, hän puri. Ja sitten sillä niinku ihan oikein kysyit sillä, että miksi sä purit isiä? Että nyt niinku outo tilanne. Eikä siinä mitään. Tilanne ratkesi, sitten oltiin sillä, että ei saa purra ja meni eteenpäin. Ja sitten huomasin vaan, että vaimus siinä niinku sitten tilanteen ehkä jo vähän niinku oli mennyt ohi, niin sitten hän sanoi silleen, että no on kyllä mielenkiintoisia, että jossain niinku ihan jopa sanottu, että siinä on, siihenkin on, että jokaisen niinku toimintaan on joku tunne, että et lapsi on ehkä turhautunut tai jotain. Niin, jos hän puree. Ja sitten mä mietin sillä, niinku, että mahtoikohan mun vanhemmat koskaan ikinä miettiä mun kohdalla tollasia. Niin, tunnetiloja, mikä on siis tavallaan niinku hienoa, että ei se nyt ehkä joskus lapsi voi vaan purra, koska se on kusipää. Ei se, siis, niin voi. Ja niin se, voi. Ei vaan, eikä ymmärrä, eikä siinä ole mitään kyllä takana. Mutta se on niinku hienoa, että on edes se pieni hetki, kun voi sillä pysähtyä siinä, että mitähän se yritti viestiä ehkä tuolla. Joo. Koska mä naurettiin niin paljon mun ystävä Jonin kanssa. Nyt taas tulee niinku esimerkki just siitä, että kun me nähtiin sellainen tilanne tuossa kesällä, missä niinku tällainen, hän oli ehkä Espanjasta. Espanjalainen isä, selkeästi suomalainen äiti, ja sitten lapsi oli sit niinku puhu suomea ja espanjaa siinä. Mutta selkeästi niinku tämän espanjalaisen isän sellainen temperamentti, kun tämä poika teki pienimuotoisen virheen hänen mielestään siinä kaupassa ja avasi jäätelön liian aikaisin, kun piti vasta avata kotona. Niin, hän otti sen jäätelön ja heitti sen siihen kassojen päätyroskiin ja huusi niinku ihan täysillä, sillä kaikki niinku näki. Ja me oltiin silleen, niinku, että oho. Ja tämä, että me ohohteltiin, johtuu siitä, että 90-luvulla niin meidän kasvatusmetodeihin on kuulunut se, että ei saa järjestää kohtausta. Eli se, että jos lapsi alkoi huutamaan, meistä joku alkoi huutamaan vaikka keskellä kauppaa, niin ei siinä kysytty, niin kuin, että mikä tunnetila tai muuta. Se ainoa juttu oli se, että vanhemmat tietysti nyt hävettää, niin ne ostokset jää mieluummin siihen. Kun lähdetään menee. Ja mennään tyyliin kuukauden päästä kauppaan. Eikö oikeasti? Joo, ja sitten mä sanoin, ja tämä on ehkä paras esimerkki meidän kotoa. Tämä on paras esimerkki meidän kotoa. Mä annan nyt vielä esimerkin. Me käytiin läpi mun ystävän Jonin kanssa se, että miten se olisi mennyt 90-luvulla se tilanne, jossa mun isä olisi sanonut, että se jätski avataan vasta kotona, ja mä olisin sitten heti kassojen jälkeen repässyt sen auki. Niin se tilanne ei olisi mennyt samalla tavalla, että me isä olisi alkanut siinä huutamaan, että hei, miksi sä avasit sen, kun me sovittiin. Me sovittiin just äsken. Se olisi mennyt näin. Jätski tulee kassalta. Joo. Mä avaan sen siinä. Ja yhtäkkiä me isä huomaa, että se jätski on auki. Joo. Me isä olisi ottanut sen jäätelön näin. Heittänyt sen roskiin. Sitten mä olisin ollut sellainen, että miksi sä heitit sen roskiin? Sitten mä isän sillä, että no niin, nyt mennään. Auto. Sitten mä olin sillä vähän hämillä, että okei, että nyt on tosi outo meininki. Ehkä vähän olisi ottanut mieltäni. Äitini on ollut sillä vaan, että anna olla. Sitten mentyy autoon.
istuttu sinne. No mä unohdan jo koko sen jätskijutun. Mä kyselen äitiltä kaikkea. Äiti vastailee ihan mukavasti. Ajellaan siinä. Kotiin on ehkä 6 kilsaa matkaa. Siitä jostain Euromarketilta. Sen aikaiselta Euromarketilta. Sitten ajellaan eka marketilta kotiin. Päästään kotipihaan, meikäläinen hyppii siinä. Jee! Sitten mennään sisälle. Äiti menee ensin, mä menen toisena. Me isä tulee viimeisenä kauppakassien kanssa sieltä kodinhoitohuoneen ovesta sisään. Sitten mä huudan ihan täysillä siinä, että voidaanko tänään saunan jälkeen katsoa Pumtsipumia? Sitten mä kuulen, kun ovi menee kiinni. Ja saman tien, kun se ovi menee kiinni, me isä on siellä. Mä sanoin vittu viimeisen kerran! Et sitä jäätelöä ei avata siellä kaupassa! Ja sit mä oon sillä, mä en edes muista, mihin tää liittyy. Asia, mikä tapahtui 45 minuuttia sitten. En mä edes tiedä, mihin tää liittyy. Mä sanoin, että sitä jäätelöä ei avata siellä kaupassa. Mut missä vitu kaupassa? En mä edes tiedä, mitä kauppa aina. Niin se oli niinku mahtavaa, koska siellä kaupassa ei voinut käydä sitä asiaa läpi. No ei tietenkään. Ei kohtausta kaupassa, niin sit se hoidettiin siellä kotona. Ja se oli parasta, kun niinku, siinä tajuaa sen, että se, kun oma vanhempi on ladannut sitä. koko 6 kilometriä siinä. Joo, sitä koko matkua. Sohkeli mä pääsen sanomaan. Joo, mutta sitten asia oli sitten sillä selvä. Sitten muisti, että okei, että ei saa superjätskiä avata liian aikaisin. Vitsilin kun käynnissä. Tornitalo, tuulikaappi, pikanuudeli, tiikeri ja melatoniini. Joo. Mm-hmm. Olen äkkiä täydennä. Ei, tosta vaan. Jep. Joo. Näillä mennään. Katsotaan, mitä tästä tulee. Kaikkeni jälleen yritin. Kaikkeni itsekin kyllä. Kaiken annoin, mitä päästäni vaan tuli ja jätin tälle paperille. Joo. Mulla on mun mielestä ihan hyvät. Sullako on hyvät? Okei. No niin, täältä tulee. Tää nyt ensimmäinen on vähän tämmönen hakemalla haettu, mutta minkälainen tornitalo on kyseessä, jos jokaista asukasta vähän sätii? Jos kaikki on koko ajan siellä, kaikki asukkaat tällä, että sätii. No. Se on nuuskatornitalo tietysti. Nuuskatornitalo sitten. Minkälaisessa rakennuksessa pystyy olemaan päissään heti kättelyssä? No. Sellaisessa, mistä löytyy viinatuulikaappi. No mitä? Totta. Viinatuulikaappi. No niin. Joo. Tähän seuraavaan kysytään niin, kun mä en oikein löytänyt tähän mitään niinku, mikä tässä olisi järkevä. Sä saat nyt väli palita, onko se Karvanen pyllyreikä vai Arttu Viskari. Niin sä saa päättää, okay. Kumman sä haluat. No, otetaan Karvanen pyllyreikä. Okei, okay. No niin, mitä yhteistä on pikanuudelilla ja Karvasella pyllyreijällä? No. Molemmat on hyviä, jos haluaa kovasta löysää minuutissa. Ja mä puhun nyt vaan itsestäni. Joo. Mikä itselleen toimisi. Mikä melatoniini oli vielä 70-luvulla, kun asioista sai puhua niiden oikealla nimellä? No. Kyrpätoniini. Se on aika voketus pilannut kaiken, niin joo, nykyään se on. Niin, se on pilleri kyrpätoniini. Niin. Ota vaan puolikas kyrpätoniini, kun menet nukkumaan. Niin. Oliko ne siinä? Oli siinä. No niin. Koska no, tänään oli ihan hyviä. Viimeisin tiikeri juttu, mä en sano mitään, mulla oli C-tiikeri, oli niinku semmoinen C-tiikeriä sieltä, mutta ei se vaan osunut, niin okay. Ajatellaan sen.
aika pippelipainotteinen. No oli joo. No, mutta mulla on kans. No niin. Kuka on Marvel-leffojen iso hahmo? No. Tornitalo. No niinpä tietysti. Mikä nuudelille tuli, kun se ryyppäsi? Tehkää. Mitä? Mikä nuudelille tuli, kun se ryyppäsi? No. Se tuli kauhea pikanuunadeli. Kanuuna. Pikanuunadeli. Okei, joo. Se oli vähän. Kyllä se tuli vähän, piti vähän potkia. Pikanuunadeli. Pikkasen piti potkia. Pikanuunadeli. Kanuuna. Mihin rapanen muna pitää jättää, kun tullaan sisälle? No. Tuulikaapippeli. What the fuck, man? I know. Mikäs kylän kovimmalla nukuuttajalla on housuissa? No. Aivan järkyttävä muna. No. Niin se olisi ollut ihan antivitsi oli tämä. Se oli antivitsi, joo. Ai saakeli. Se oli antivitsi. On se. Okei. On se kova. On se kova. No niin, Oskari, sulla on hyvät. No joo. We are tai all, niin me ollaan pelkkinä korvana hyvä. Hei nytte. No lähdetään tuosta tornitalosta. No niin. Mikä oli semmoinen rakennus, missä oli vähän sellaisia kiimoisia ihmisiä asusteli? No. Hornitalo. Horn. No sitten, jos sä haluat syödä sellaiset nopeat nuudelit alastoman ihmisen päältä, niin silloinhan ne on pikanudelit. Aivan niinpä tietysti, joo. Pikanude. Joo, ne on alastoman. Alavuuden no. Pikanude. Joo, no mikä sitten oli sellainen eläin. Oliko se muuten niin, että sä sanoit, että sulla on hyviä vitsejä tänään? Joo, mä vähän jännittää. No sellainen eläin, jolla oli C-vitamiinin puutos ja sitten sillä oli raitoja, mutta myös sarvet. Mikä? Ja se oli tiikeripukki. Oi jumalauta, Keripukki. Joo, kyllä mä tajun. Miksei se ollut silleen, niin kuin, että mikä vaikka tiikeri yleisin niin kuin sairaus tai no niin, no se olisi tietysti. No se on ollut paljon yksinkertaisempi, se on vaan tiikerin pukki. Mut sit kun mä ajattelin, että siitä tulee, kun on ne sarvet, niin tulee se pukkikin sinne, sit. Joo kyllä. Siinä on niinku kolme osaa. Siinä oli paljon. Yes. Siinä oli paljon kaikkea. No, mitä se nyt olisi ollut Teemu ja se olisi pelannut vielä jalkapalloa, no ei, ja sit se ollut Teemu tiikeripukki. Mieti oikeesti. Niin, totta. Älä joku huutaa jo jatkoon. Totta. No kuka jääkiekkoilija oli aina vähän silleen unessa? No. Janne Melatoniinimaa. Hei! Se oli hyvä! Joo. Se oli hyvä. Aina joka ei keksinyt munavitsiä melatoniinista. Niin. Ai saakeli. Hyvä. No sitten viimeinen, mikä on pienempi kuin tuulikaappi. Mikä on pienempi kuin tuulikaappi? Niin. No. Tuulilipasto. Jee, jatkoon! Tuulilipasto. Joo. Oi. Kyllä tohon Janne Melatoniinimaahan olisi kannattanut varmaan. No joo. No tää oli ihan hyvä tää tuulilipastokin. Sitten mä yritin jotain tosta melatoniinista sellaista niinku jotain, että on vene. Joo. Ja kun veneillehan annetaan nimiä, niin sitten että se veneen nimi olisi Toni. Ja sitten joku tarvii aerot siihen, niin sitten se huutaa, hei, voisit se tuoda melatoniini? Se oli ihan hyvä yritys, joo. Ai saakeli. Tää pelasti kyllä. Voiko se tuoda melatoniin? Ei kun melatoniini. Melatoniini. Ai saakeli.